Kyllähän sillä päivällisellä spoilerilla jonkun matkaa jaksoi eteenpäin, mut tässä kuulkaas vähän alkaa semmoinen grrrr kuulumaan tuolta Galen masusta. Jotenka minä vas pyöräytin muutamat iltapalaleivät tähän torstai-iltaan. Miltäs näyttää? Maistuisko sulle? Mulle maistuu ainakin. Sitten vielä päälle jämät, mitä täällä on. Ei todellakaan paljoa ole, mutta jospa tästä saisi jokaisen leivän päälle vähän pruiluuteltua Louisiana Hot Cajun Chipotle BBQ Ketchupia Felixin. Katsotaan pas. Noin. Oi. Paha ääni. Älä lopu kesken. Vielä täältä on saatavaa tulemaan. Ei oo kun yksi leipä enää ilman. Noin. No problemos. Oi. Sillä lailla. Joo. Minäpä rupeen tässä syömään. Tällä lailla. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Peukku ylös, jos maistuis. Ja peukku alas, jos ei maistuis. Moi.